Nonni, no nyt on piirtely suratettu valmiiksi. Tuli iso kannullinen, tommonen Magic Bullet kannullinen. Ja tältä se näyttää. Ja kaadan tähän lasiin aika paksua, varsinainen lounaspiirtely. Eli tässä nyt on about kaikkea. Siinä on siis banaania, sitten siinä on yön yli idätettyjä mantereita ja cashew-pähkinöitä, ashwagandaa, tulsia, nokkosta, rukolaa, pakastee, noita marjoja, pakuriteetä. Mitäs muuta mä sinne heitin? Vähän hunajaa. 2 ruokalusikallista chia-siemeniä vielä vatsan toimintaa edistämään. Eli tämä on siis tosi tehopakkaus. Ja itse asiassa värikin on ihan ok. Yleensä näistä saattaa tulla aikamoisia hirvityksiä, mutta on tämmönen vähän niin kuin lappapuuron värinen tai tämmönen murretun sävyinen vaalean punakko vihreähköön taittava. Mut maistetaan. Toimii. Okay. Mä voin laittaa vaikka vielä nuo ohjeet. Kirjoittelen tähän blogiin. Mut suosittelen. Erittäin hyvä. Erittäin toimiva lounaspiirtely. Smoothie toimii.